Hyvää huomenta myös omasta puolestani teille kaikille ja tervetuloa Kouvolaan tähän RAI-seminaariin ja myös Kouvolan kaupungin puolesta kiitokset THL-väelle, että meillä on mahdollisuus toimia isäntänä RAI-seminaarilla ja teitä on näin lukuisasti myöskin paikalla. Tämä on ihan oikeasti hyvä asia viedä tätä RAI-viestiä eteenpäin ja saada sitä sen vaikutusta sinne palveluihin esille. Vielä jatkan tuosta rauhan avausta sen verran käytännön järjestelyllä, että sovimme tuossa Sirkku Kallion kanssa. Teillä osallistujilla on mahdollisuus tutustua. Meillä on tässä samassa rakennuksessa Kouvolan taidemuseon tilat ja se avautuu kello 11. Ja siellä on näyttelynä tällä hetkellä Mannerin Lipan alla -näyttely, joka kertoo Kouvolan keskustan, meillä on ollut siellä sellainen aikanaan Mannerin kahvio ja sitten tällainen Kauppalan kadulla oli paljon nuoriso kokoontuin ja se kertoo tavallaan sitä historiaa, mitä silloin 70-luvulla on ollut Kouvolassa. Ja sitten toinen näyttely tuolla taidemuseon puolella on Palavat tornit, joka on otteita Suomen taiteen 1980-luvusta. Ja tosiaan, että teillä on seminaarin osallistujilla mahdollisuus tutustua siihen näyttelytiloihin. Esimerkiksi lounastauon yhteydessä, kun te nyt porastatte muutenkin lounasta aikaan ja sitten maksutta ja Sirkku sopii sitten tarkemmin nämä käytännön järjestöitä varmaan kertoo, miten siihen käytännössä sitten hoituu, kun taidemuseon henkilöstö tulee töihin ennen kello 11, niin sitten saadaan sovittua tämä. Mutta ihan muutamalla sanalla. Itse omasta puolestani tässä avauksessa pyrin avaamaan sitä näkökulmaa, että miksi me tarvitaan RAI-mittari tai miksi me tarvitaan asiakkuuden arviointia ja mitä sillä on vaikutusta meidän työn tekemiseen ja kehittämiseen. Ja omalta taustaltani olen aiemmin Kouvolan kaupungilla toiminut hyvinvointipalveluissa ikääntyneiden palvelujen johtajana ja nyt sitten olen 1.5. siirtynyt hyvinvointipalvelujen johtajaksi. Ne taustaa tavallaan tuohon ikääntyneiden palveluihin ja RAI-seminaariin sinällään on, mutta että itse sisältöä en tunne niin. No. Mennään sitten näin. Eli tosiaan meillä Kouvolan kaupungilla meillä on hyvinvointipalvelut, on meidän palveluorganisaatio kokonaisuutena. Meillä on tässä hyvinvointipalveluissa kolme palveluketjua. Meillä on lapset ja nuoret, eli heidän palvelunsa. Sitten on aikuisten palvelut, missä on vammaisten aikuissosiaalityön erityisryhmien palvelut. Ja samoin siellä on koko terveydenhuollon palvelut, eli meidän avovastaanottotoiminta. Ja sitten on nuo vuodeosastot ja sitten meillä on täällä Pohjois-Kymen sairaalan erikoissairaanhoidon yksikkö. Ja sitten meillä on kolmantena palveluketjuna on ikääntyneiden palvelut, jossa meillä on mukana varhaiset palvelut, sitten on kotihoitoa tukevat palvelut, kotihoito ja hoiva-asuminen. Ja te näette tuolla kuvassa sitten tarkemmin, jos nuo pieni präntti näkyy ihan sinne takariville, ne tavallaan mitä on sitten ne palvelut siellä kunkin palveluketjun sisällä. Hyvinvointipalveluissa toimialalla meillä on siellä nämä kolme ketjua ja meillä on paljon yhteisiä asiakkuuksia. Ja tavallaan hyvinvointipalveluissa me on saatu tätä yhteisen asiakkuuden hallinta ja yhteistä resurssia sitten toiminnallisesti hyvin käyntiin ja se näkyy myös meidän tuossa sitten vuosittaisissa tilinpäätöksissä, että meillä se kustannusten nousu on ollut ihan todella maltillista, että vuoden 2015 tilinpäätöksen pohjalta ne kustannusmuutos edellisvuoteen verrattuna oli 1,7%. No sitten, kun Kouvolaan on suunniteltu ja rakentamispäätöstä tässä odotellaan tuota Ratamo hyvinvointikeskusta, mikä tulee tarjoamaan sote-integraation todentuman sinne, tulee keskittymään niin meidän terveydenhuollon kuin sosiaalipalvelut ja
se yhteinen asiakkuus ja monialainen osaaminen. Ja tätä Ratamo hyvinvointikeskusta varten meillä on tehty tällaisia palvelupolkuja. Tässä on nyt teillä kuvana Salli Kouvolalaisen palvelupolku. Meillä on siellä jokaiselle palveluketjulle omat asiakkuutensa. On Tiina Kouvolalainen ja nyt en muista sitä lasten palveluketjun malliasiakasta, mutta tavallaan pointtina tässä on ollut se, että meillä on ikääntyneiden palveluissa, kuten muissakin, asiakkuuksia, jotka on monissa palveluissa samanaikaisesti mukana. Heille tulee akuutteja tilanteita ja kuinka sitten tavallaan on tärkeää siinä akuutissa tilanteessa saada se asiakkuus hallintaan ja se tieto kulkemaan ja sopia siitä vastuunsiirrosta. Ja tässä Salli Kouvolalaisen esimerkkikeisissä ne on sitten muutoin kotona asuva ikääntynyt, joka on akuutisti murtaa lonkkansa ja sitten sitä myöten on kuvattu auki sitä, miten se palvelun kulku siellä palvelussa hoituu. Ja se, mikä mun mielestä on tässä keskeistä, se, että meillä on aina ajantasainen tieto asiakkuudesta, se on helposti saatavilla kaikkien siihen palvelua toteuttavien henkilöiden käytössä olevaa tietoa, ja sitä kautta me myöskin voidaan sitten katsoa se palvelu sen asiakastarpeen näkökulmasta paremmin. Hyvinvointikertomuksessa edellisessä, tämä on vielä vanhasta versiosta poimittuja asioita, meillä oli siellä sellainen otakantaa.fi, ja sinne sai kuntalaiset kommentoida sen otakantaa.fi-palvelimen kautta, mitä he haluaa jatkaa lausetta, kun lause alkaa voin hyvin kun. Ja tässä on ihan muutamia poimintoja. Siellä tuli kaikista ikäryhmistä todella paljon näitä voin hyvin kun kuvauksia. Itse olen tähän poiminut vain muutamia keskeisiä. Mutta se, minkä näen tässä, ja itse on aina henkilökohtaisesti mun mielestä on tärkeää, että meillä on asiakkaan palvelutarpeeseen perustuvat palvelut, mutta meillä myös täytyy olla palvelut, jotka vastaavat sen asiakkuuteen kokonaisvaltaisesti. Me tarvitaan lääkehoitoa, me tarvitaan terveydenhoidon toimenpiteitä ja tiettyjä tällaisia tiettyyn vaivaan, sairauteen kohdistuvia, mutta myöskin me tarvitaan sitä toista näkökulmaa siihen ihmisen ikääntyneen elämän sisältöön ja hyvinvointiin. Ja tosiaan tuolla lukee, voin hyvin kun tunnen oloni turvalliseksi, voin hyvin kun läheiseni voivat hyvin, tai se, että ei kolota, on mahdollisuus elää täysillä. Ja meillä on tuonne hyvinvointikertomukseen sitten ikääntyneiden palveluketjun kirjattuna niin, että siellä on keskeisenä on tässä hyvinvointikertomuksen raportoinnissa ja sen seurannassa se palvelurakenteen muutos sinne ennaltaehkäisyyn varhaisiin palveluihin. Sen me tunnistetaan ennakoivasti riskejä, osataan miettiä meidän palvelutarvetta siitä näkökulmasta, mitkä on ne keskeiset riskit ikääntyneelle. Leskeytyminen, pitkän vuosien jatkuneen omaishoitajuuden päättyminen tai radikaali muutos terveydentilassa. Se ajantasainen asiakkuuden arviointi ja se, että meidän palveluilla oikeasti ja aidosti tuetaan ikääntyneen henkilön toimintakykyä ja selviytymistä sillä monialaisella osaamisella. Ja se, että se hyvinvointi on kokonaisvaltaista hyvinvointia. On terveydestä huolehtimista, mutta on myös siitä sosiaalisesta hyvinvoinnista huolehtimista siinä mukana. Tässä on kuvattuna meidän noita palvelurakenteen muutoksia vuodesta 2013 tilan päättyneen vuoden mukaan sekä 14 ja 15. Kouvolassa meillä on RAI-mittari käytössä niin, että kotihoidon asiakkuuksilla säännöllisellä meillä on säännöllisiä kotihoidon asiakkaita 1300 ja risat. Niistä noin 1000 henkilölle on tehty ajantasaiset RAI-arvioinnit sen kahden viikon niin kuin ajantasaisena palvelutarpeen mukaisesti. Hoiva-asumisessa meillä on tehostetussa palveluasumisessa omassa tuotannossa 431 asiakkuutta, ostoissa 448. Ja sitten meillä on vielä muutamia ympärivuorokautisen hoivan, eli vanhainkotihoidon paikkoja, reilut 170. Ja näistä asiakkuuksista noin 400 on tehty ajantasainen RAI-arviointi. Ja
Meillä siellä hoiva-asumisessa, niin tuolla Valkealan kodin alueella meillä on menossa kuntakokeilu, jossa lähdetään asumisen mallin uudistamisesta siitä näkökulmasta, puhuttaisiin palvelualueesta. Ja siellä Valkealan koti, joka on vanhan kotihoidon yksikkö, ja sitten meillä on siinä tehostettua palveluasumista ja kotihoidon asiakkuuksia Jokelan Niinistöalueella. Ja siellä puolestaan sitten Kouvolassa me on käytetty kotihoidon RAI-arviointia, mutta tuolla muualla hoiva-asumisessa se on se laitoshoidon RAI käytössä. Ja sitten samoin meillä on tässä keskustassa lähellä Vaakunnan hotellia on Marjoniemen palveluasumus, jossa myös on käytössä se kotihoidon RAI. Mutta että asiakasvolyymin näkökulmasta ja tuon palvelurakenteen muutoksen näkökulmasta, ne meillä Kouvolassa pikkuhiljaa me on saatu kotihoidon peittävyyttä kasvatettua, mutta meillä on haasteita edelleen palvelurakenteen muutoksessa nimenomaan tuon tehostetun palveluasumisen ja sitten tuon laitoshoidon vähentämisen osalta. Ja siihen on sitten taas puolestaan menossa parhaillaan meillä palvelurakenteen muutokseen liittyvä työryhmätyöskentely. Sitten tietysti se, mikä on asiakkuuden arvioinnin ja palvelun toteuttamisen näkökulmasta tärkeää, on se, että muistisairauksien osuus tulee kasvamaan tulevina vuosina ja sitten väestön ikääntyessä ja se, että kuinka sitten muistisairaiden palvelutarpeeseen osataan vastata oikealla tapaa. Tuohon kaksi seuraavaa diaa kertoo. Meillä on käynnistynyt täällä sote Kymenlaakson valmistelut. Omalla vastuualueellani on tuo ikääntyneiden palveluiden valmistelu. Ja tähän seuraavan dian on kirjannut niitä asioita, mitkä mun mielestä pitäisi ottaa siinä valmistelussa huomioon. Ja nimenomaan se, että meillä on myöskin sitten olemassa välineitä sen asiakkuuden ja sen toiminnan arviointiin. Yhteinen keskeinen näkökulma, mikä me on siinä valmistelussa asetettu tavoitteeksi, on tämä asiakkaan näkökulma. Ja se, että meillä on oikea-aikaiset ja palvelutarpeeseen vastaavat palvelut. Meillä on kyky tunnistaa, ennakoida riskejä ja myöskin me osataan tunnistaa ne erityiset asiakassegmentit. Ja meillä on paljon yhteisiä asiakkaita ikääntyneiden palveluiden näkökulmasta nimenomaan terveydenhuollon palveluiden kanssa. Ja myöskin palveluiden uudenlainen tuottaminen, uudenlaiset sisällöt. Meidän täytyy miettiä omasta mielestäni uudesta näkökulmasta, minkälaisia palveluja meidän tulevat ikääntyvät tarvitsee. Missä vaiheessa he niitä tarvitsee ja mikä on niiden sisältö. Esimerkiksi hoiva-asumisen, ympärivuorokautisen vanhainkotihoidon tarve tulee vähenemään. Tehostetussa palveluasumisessakin täytyy osata ennakoida sitä tulevaisuutta ja miettiä sitä, kuinka paljon kannattaa sen ympärivuorokautisen asumisen volyymia ylipäätään lisätä, vai siirtää sitä palvelun toteuttamisen resurssia sinne kotona asumisen tukemiseen, sen asiakkaan ikääntyneen omaan kotiin. Tai se, että tarvitaanko me asumisessa uudenlaista palvelun tuottamista. Tänä päivänä puhutaan kevythoivasta. Meillä Kouvolassakin on useampia toimijoita ottanut yhteyttä nimenomaan siitä näkökulmasta, että kaikki eivät. Meillä on tehostettuun palveluasumiseen ajautunut vuosien myötä asiakkuuksia, jotka voisivat pärjätä kevyemmälläkin palvelulla. Monituottajuus ja se, että meillä on myöskin sitten tätä hyvinvointia, geroteknologiaa ja lääkäripalveluita. Mutta se, mikä itse näen tuossa RAI-mittarin käyttöönotossa tärkeänä, on oikeastaan tuon kohta 4. Meillä tämän päivän ikääntyneiden palveluiden toteuttaminen vaatii vahvaa muutosjohtamista ja johtamisen tukea. Ja johtamisen tukena omasta mielestäni tarvitaan ajantasaista tietoa niin asiakkuudesta, asiakasrakenteesta kuin meidän henkilöstön rakenteesta, palveluiden sisällöstä, niiden vaikuttavuudesta ja myöskin sitten tavallaan se turvallisuus- ja laatunäkökulman mukaanotto. Ja me tarvitaan sen muutoksen toteuttamiseen, sen johtamisen tukemiseen
meillä toimivia seurantaindikaattoreita, jotka nostavat oikeasti esiin näitä asioita, mitä sitten se palveluiden kehittäminen, sisällön arviointi ja miettiminen vaatii. Ja nimenomaan itse näen tärkeänä tässä tämän asiakkuuden aukkasun auki, mitä meillä on asiakkaana, mitkä on heidän tarpeet, mikä on heidän rakenne, mikä on tulevaisuuden visio. Ja tavallaan myöskin henkilöstönäkökulmasta se, että mikä on meidän henkilöstörakenne ja resurssit ja miten ne vastaa nykyisellään tähän palvelutarpeeseen ja miten me voidaan sitten viedä sitä palvelutarvetta arvioida eteenpäin. Kouvolassa meillä on niin toimialan sisällä kuin myöskin siellä palveluketjujen sisällä ne lähdetty siitä, että meillä niin kuin peruspalvelut ja varhainen tuki on niitä palveluita, joita me vahvistetaan entisestään. Ja pyritään sitä kautta vaikuttamaan siihen, että tuon korjaavien raskaiden palveluiden tarve tulisi vähenemään. No toimenpiteitä, mitä me on sitten tässä toteutettu tämän palvelurakenteen muutoksen tueksi, on nimenomaan tuo asiakastarpeen kartoitus ja ohjaus. Meillä on siellä asiakasvastaavamallit kotihoidossa, hoiva-asumisessa on vastuuhoitajat. Aikuisten palveluissa meillä on ovitiimi, joka toimii ikään kuin tällaisena asiakkuuden ohjauspisteenä, arviointipisteenä aikuisten palveluiden puolelle. Ikääntyneiden palveluissa me on avattu viime vuoden syksyllä ikäjelppi, palvelunumero maanantaista perjantaihin. Siellä vastaa joko palveluohjaaja tai kotihoidon asiakasvastaava, jossa myöskin on sitä asiakkuuden arviointia ja ohjaamista. No, tämä seuraava on varmaan meille kaikille tuttua se, että 10% meidän asiakkaista käyttää sitä 80% meidän palveluista. Ja samanaikaisesti he on useiden eri palveluiden piirissä olevia asiakkaita. Kouvolassa hyvinvointipalveluiden toimialalla me on toteutettu kaikkia palveluketjuja koskevana tällainen askelhanke, joka päättyy nyt kesäkuun lopussa. Se on tekesrahoitteinen hanke, jos me on tehty asiakassegmentointia. Ja tämän asiakassegmentoinnin kautta tuohon on laittanut AV7. Se ei kerro sinällään teille mitään, mutta se on meillä siellä yksi asiakasryhmä. Me on jaettu tämän asiakassegmentoinnin näkökulmasta asiakkaat noihin perusasiakkaisiin ja sitten aktiiviasiakkaisiin ja avainasiakkaisiin. Ja siellä avainasiakkaissa on tällainen AV7 iäkkäistä pääosin koostuva asiakasryhmä, joka on marginaalisesti pieni osuus vaikka ikääntyneiden palveluiden asiakkuuksista, mutta he käyttää monia eri palveluita samanaikaisesti ja henkilöä kohden laskettuna se asiakkuuden kustannus on melkoisen korkea. Ja tavallaan tämän asiakassegmentoinnin kautta ja sen asiakkuuden arvioinnin kautta me pyritään löytämään niitä elementtejä, joilla voidaan miettiä uudenlaista tapaa tuottaa palveluita ja miettiä uudenlaisia toimintamalleja, uudenlaista yhteistyötä ja oikeasti vaikuttaa sillä palvelun toteuttamilla sen asiakkaan tilanteeseen ja sitä kautta vähentää sitä raskasta palvelun tarvetta. Ja tuossa sanoin jo näin aiemmin tuo kolmas palukka sinällään tullutkin, eli se, että me tarvitaan hyvää toimivaa palveluohjausta, asiakkuuden arviointia, toimintamallien tarkistamista ja myöskin sitten tuota ennakointia. Ihan viimeisenä ja oikeastaan yhteenvetona näille kaikille se, että miksi RAI? Siellä RAIssa on ne kolme osa-aluetta. Siellä on se arjesta suoriutuminen, psyykkinen, kognitiivinen vointi, sosiaalinen toimintakyky, hyvinvointi, terveydentila, ravitsemus ja kipu. Ja ne on mun mielestä niitä keskeisiä osa-alueita yksilön asiakkaan näkökulmasta ja niiden ajantasainen toimiva arviointi tuottaa meille tärkeää tietoa, joka tulee olla perustana meillä sille oman työn toteuttamiselle, niin kotihoidon kuin hoiva-asumisen kehittämiselle ja sille ajantasaisille hoito- ja palvelusuunnitelmille. Ja myöskin sitä kautta saada tukea sille henkilöstöresurssin kohdentamiselle ja johtamiselle siinä oman vastuualueen kehittämisessä. Eli RAIn kautta
on meillä mahdollisuus saada se asiakkuus uudenlaiseen keskiöön ja sitä kautta vaikuttaa koko toiminnan toteuttamiseen. Mutta omasta puolestani kiitokset ja edelleenkin tervetuloa tänne Kouvolaan ja omasta puolestani toivotan teille oikein hyvää ja RAI-seminaaripäivää. Teillä on pitkä päivä edessä, mutta että toivottavasti saatte hyvää tietoa ja myöskin tällaista vertailua ja verkostoitumista. Teitä on iso ryhmä koolla. Ja tosiaan siitä museotutustumisesta Sirku kertoo tarkemmin tuossa myöhemmin. Mutta kiitokset ja hyvää päivän jatkoa. Kiitos, Arja.